Kyreniuksen ollessa maaherrana keisari Augustukselta kävi käsky. Täten minä, keisari Augustus, määrään, että koko Rooman valtakunta on pantava verolle. Se pitää tapahtumaan aina pohjoisen Galliasta eteläiseen Karthagoon ja lännessä Iberiasta itäiseen Juudeaan. Ja maaherrojen pitää panna toimeen tuo verolle kanto ja tuoda sen jälkeen minulle kaikki rahat Rooman valtion kassaan. Nasaretin kaupungista ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, jonka nimi oli Betlehem.
raskaana. Olisiko teillä meille yösijaa, jossa me voisimme nukkua? Meillä ei ole yhtäkään huonetta vapaana, mutta voitte nukkua tuolla tallissa. Tallin pienen seinässä Jeesus lapsi nukkuu. Kiitos laulun iloisen, matkan huolet hukkuu. Älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille ilosanoman. Ilosanoman kaikelle kansoille. Sillä teille on tänään syntynyt Daavidin kaupungissa vapahtaja, Jeesus Kristus. Ja tämä on teidän merkkinä. Hän makaa kapaloituna seinissä. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat: Korkeudessa